Get out the way, get out the way, do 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 do. Kello on 3:04. Rasse pitää olla 3 haettuna, tuli vähän kiire. Siis mun sydän jyskyttää niin järjettävän lujaa ja mä oon niinkö siis ajettaa jotenkin niinkö. Mä tein äsken jotain, mikä niinkö on niin kivaa. Ai vitsi, kuulette tästä myöhemmin. No niin, Rasmus käyty hakeen kotia. Mulla tuli niin kauhea kiire, että sen jälkeen kun mä kävin suihkussa, niin hiukset kuivas itsestään ja ne menee tän näköiseksi, niin pipo päähän, pipo pelasta. Pitää mennä käsipesulle. Joo, pitää mennä peseen kädet ensin. Saippualla pitää pestä kädet. Pöpöjä voi olla käsissä. Pitää mennä peseen pöpöt pois. Siis tuli äsken tehtyä tuossa semmonen asia, niinkö aika extempore, mutta ei kuitenkaan extempore. Ja mä tiedän, tää on niin inhottavaa, kun puhutaan tällä lailla, että tämmönen vitsi, tuossa kiva juttu. Ja sit ei kuitenkaan kerrota, mutta katsotaan. Ehkä mä kerron. Vai kerron? Haluatko tietää? Mä tiedän, apua, mut vitsi. Jännää! Minkähän takia tää kuva näyttää nyt siniseltä? En tiedä, mutta Rasse on täällä päiväkodin jälkeisillä piirretyillä. Ja sitten nappas tommosen välipalaa keksin tuolta kaapista. Pikkuhuilit päiväkodin jälkeen. Alma ottaa ruokaa. Tänään pitää käydä ostaa Almalle lisää ruokaa. Ruoka on ihan finiitto. Mikäs täällä? Tää ei oo kyllä meijä. Tää on jäänyt naapurilta. Jäikö sinne sukkia? Ei jäänyt sukkia. Aktiivisuus 100%. Jes. Mitäs se kello? Hyvä. Niin sä laitoit sinne kuivausrumpuun. Joo, sieltä laitettiin. Se hetki, kun nostat katseesi ja katsot, mitä lapsi tekee, niin piirtää tussilla rahin päällä. Mä tässä siis otin hetken hengähystauon ja sometin, niin nostin katseen kännykästä. Pitää mennä pöytään piirtämään. Iltakahvit. Petri lähti hakemaan Nellaa treeneistä. Kiiakin oli siellä mukana ystävän kanssa, niin meni hakemaan tyttöjä. Itse tänään on ollut kyllä niin ihana ilma. Varmaan tätä ilmaa pidetään varmaan normaalisti huonona ilmana. Mutta siis mun mielestä, tiedätkö, kesän jälkeen, kun alkaa nämä oikein kunnon syysilmat, niin oi että. Tossakin kun aamulla ajelin salilta kotia, satoa vettä. Oho, tuuli ja sitten lehtiä tippuko tuuli kovasti. Ihana syysilim. Istu. Nyt se seisoo. Karvasse. Katoapa mitä siellä on kädessä. Tuolla, mikä siellä on? Anniskaa. Eikö se on? Näytä. Onko se perhonen? Ei tarki mene. Ei tarki. Kato, se kuuluu siihen. Tää kuuluu tiekkö tähän. Ootappa. Eikö hetkinen? Tää kuuluu siihen. Kato, tää kuuluu tähän näin. Kato. Mikä? Näetkö sä, miten se pupu nousee tuolta? Se on, pupu on mennyt tuonne salaattilaatikkoon. Katoppa, äiti. Näetkö sä, miten pupu nousee? Näetkö? Tämä meni tällä. Sillä se meni. Hieno. No. Meni tällä autolla ja meni tällä. Joo. Haluttiin tänne. Joo. Talliin meni. Kiitos. Anto.
toi tota Rossen leikkimistä on kyllä ihana seurata. Siis toi mielikuvitus, mikä alkaa niinku nostaa päätään tuolta ja niinku tommoista vuoropuhelua käy noitten ukkeleitten kanssa. Ja... ihanaa seurata. Ihan niin kuin sä olisit jotain kauheita tulojuttuja siellä. No joo. Kun mä näin tässä. Huomenta tiistai-aamusta. Täällä on tiistai-aamun hommat menossa, kun muistin yhtäkkiä, että... täällä on solt päällä. Muistin yhtäkkiä, että mä en ole päikkysovellukseen päivittänyt ensi viikon hoitoaikoja. Niin teen niitä äkkiä ja... no. Mitä nyt on tapahtunut? Okei, hyvä. Niin ainakin sanot mitä, mutta siis tänä niin aamulla kun mä heräsin, niin sit mä niin nousin. Ja... mä oon vähän pelottaa nyt, koska mä kameran ehkä pois päältä. Ei. Niin. Ja vähän niinku... pystyn edes sanoa. Koska tän... niin. Ja astuin niinku lasien päälle. Ja niin se sanko niinku irtos siitä. Sitä muovista. Okei. Ei sille voi mitään. Tää tota... en muista, että onkohan sulla siinä se silmälasivakuutus. Meidän pitää selvittää, että onko sulla siinä se vakuutus. Mm. Mä oikeesti joudun laittaa piiaristissa tänään. Mm. Siis tiedättekö se tunne, kun sun lapsi tulee sille hieman vaikeena sun eteen, niin on silleen, että äiti, mä oon vähän kerrottavaa. Niin ensimmäinen ajatus on silleen, että mitä kamalaa on tapahtunut. Se venyy ja venyy, se kertominen itse kerkee niin kuin kaiken maailman niin kuin pahimmat, mitä ikinä nyt voit vaan kuvitella, että on sattunut. Ei siinä, että se nyt pikkujuttu olisi, että silmälasit menee rikki, mutta olisi voinut sattua jotain paljon kamalampaakin. Mutta tota, joo, mun mielestä meillä pitäisi olla ne vakuutukset kunnossa, jos ei sieltä silmälasiliikkeen kautta, niin ainakin sitten omat vakuutukset. Maksellaan omia vakuutuksia aika kovaa hintaa joka kuukausi, niin sietää yhdet silmälasit laittaa sinne. Hei Ras, Alma, tänne! Katsotaanko hän pöytä, niin meinattiin mennä ohi risteyksestä. Mietin vähän, että pitäisiköhän mun nyt kuitenkin kertoa teille, että mikä se eilinen homma oikein oli. Kiia kysyi eilen, että mennäänkö sä heti kertoa vai ei? Mutta no en mä tiedä, mutta ehkä mä kerron. Mä kerron teille ihan kohta, mutta sitä enemmän siivoon, koska mua alkoi niin ärsyttää. Mä menin tietokoneelle omaa veroon. Olisin mennyt tekemään ton arvonlisäveroilmoituksen sinne, mutta verosivusto ei toiminut. Siinä on joku häiriö, siellä ihan luki, että nyt on häiriöitä. Mua rupesi niin ärsyttää, niin mä siivoin ensin ja mä ajattelin, että mä tunnin. Katsotaan, minkä verran kerkeen tunnissa siivota.
hyvä. Ja siis tuo on aika hyvä tyyli tuo tunti, kun mullakin saattaa sitten, jos mä oikein innostun siivoamaan, niin mullahan saattaa mennä vaikka koko se aika, kun Rasmus on päivähoidossa, että mä vaan niinku tuuskaan ja siivoon ja alan kaikkea niinku pientä sitten tässä näpräämään. Mutta tolleen kun päättää, että nyt mä siivoon tunnin, niin aika paljon kerkes. Nella tuli koulusta ja nyt me kerrotaan teille, että mitä on tulossa. Eli oli kyllä jännä, siis tää on erityisen jännää niinku no mä selitän kohta, mut siis me ollaan lähdössä reissuun. Mä haluan kertoa minne. Sä saat kertoa. Kerro ensin, että mitä sinne tarvii pakata mukaan. Kesävaatteita. Kesävaatteita. Sitten ehkä bikinit. Ei vaan uikkarit. Uikkarit? Niin, mulla on uikkarit. Aijaa, no mulla on bikinit. Mihin me lähdetään? Espanjaan. Me lähdetään Espanjaan. Ja siis syy, minkä takia niin mä oon, tiedätkö, vähän niin kuin näin, on se, että mä lähden yksin. Meidän kahden lasten kanssa. Nellan ja Kiian kanssa. Petri ja Rasmuksen kanssa kotia. Syystä, että Petrillä ei ole lomaa, sillä ei ole nyt mahdollista olla töistä pois. Ja sit taas mulla on mahdollista lähteä. Me lähdetään siis tyttöjen syyslomalla. Tosi siistiä lähteä. Nella teki eilen jääkaapiove ja semmosen kalenterin, mihin sitten pitää... No, Nella hakee. Täällä on syksy ja sitten on lokakuu. Ja sitten mä täältä rastitan. Mä tänään aamulla rastin 20. Countdown on alkanut, siis meidän reissuun. Syyslomalla lähetään ja mä en ole koskaan käynyt Espanjassa, tytöt ei ole koskaan käynyt Espanjassa. Nyt me mennään sinne kolmestaan. Ja joten... kuvaat vlogeja. No kuvaatan totta kai vlogeja. Jos on erittäin hyviä vinkkejä antaa Espanjaan, lomailuun, lasten kanssa, niin saa laittaa tuossa kommenteissa, tai sit voit laittaa mulle IG:ssä vaikka yksityisviestiä tai laittaa sähköpostia, niin kaikki vinkit otan ilolla vastaan. Mä tiedän, että meillä tulee ihan huippureissu, siis tulee niin superkiva. Mä lähdetään Vaasasta, eli ei mennä Helsinkiin asti. Sekin on ihan kiva, että autolla hurauttaa tuohon Vaasaan. Mutta pitää aamulla herätä tosi aikaisin. No pitää aamulla herätä aikaisin, joo. Ja se paikka, mihin me mentiin, oli... Se oli ihan siellä alhaalla, siellä niinku niinku se oli aivan kuin se tie, mikä lähti siitä lentokentältä sinne alas, oliko se Maspalomas, niin tai. Vielä sen ohi mentiin ja ihan se niinku sinne ja. Päähän se. Siis mä oon erityisen innoissaan siitä, että mä pääsin tyttöjen kanssa, koska nyt luonnollisestikin reissut, mitä ollaan tehty, niin on tehty niinku Rasmuksen aikataulujen mukaan ja Rasmuksen ehdoilla ollaan täysin menty, niin ihana päästä nyt sitten näiden isompien lasten kanssa ja vähän saa niinku erilaisia juttuja sitten pystytään tekemään, mutta kaikki vinkit Grankanarialle, miksi on niin vaikea sanoa, Grankanarialle otetaan vastaan. Ja mä tuossa jo mietinkin, että mitenköhän sitten, kun me ollaan niinku ihan siellä sen niinku länsipuolella, siellä niinku ihan sen tien päässä, niin mä mietinkin, että mitenköhän me sitten sieltä päästään kulkeen, että pitääkö mun vuokrata auto, uskaltaako siellä ajaa itse autolla, vai miten julkinen liikenne kulkee siellä. Meillä tulee paras reissu ikinä. Tulee. Mut siis joo, me lähdetään ulkomaille Espanjaan! Kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin. Nyt lopetellaan Nellalle, tulee kavereita, mä menen editoimaan tämän loppuun ja niin. Moikka!